No niin, ollaan päästy tänne rauhoittumisen maahan, eli Vätsäriin. Ja takana on semmoinen tiukka 18 tuntia ajoa, aika lailla yhtä soittoa ajettiin. Ja tarkoitus olisi nyt lähteä kilometri tohon suuntaan. Aloitetaan ihan kantamiselle, ettei ole ihan lomailuksi mettää homma. Ja sen jälkeen avautuukin kalavedet ja päästään melomaan. Tehtiin viime kerrasta viisastuneen sellainen veto, että aloitetaankin tällä kertaa tästä Semmekurtasta poroerotusaidan kohdilta. Viimeksi lähdettiin tuolta Sevetin baarista. Se oli aikamoista kyntöä se alku siinä. Nyt otetaan vähän tässä etunojaa ja kannetaan tästä suoraan tai vedetään tuohon Sollomus Lombololle kilsan kanto tai veto. Ja sitten siitä aletaan Vätsäri halki, olisi reitti Tuulijärveä kohti ja sieltä Ylängölle. Katsotaan, kuin poikien käy. Siinä on aikamoiset. Vähän joutuu kantaa, mutta sitä on tänne tultu tekemään. Kyllä. Kantamaan vai kalastamaan? Molempiin. Reissun pitäisi päättyä Surnuvuonoon, missä meitä tulee vaivalla hankittu venetaksi toivon mukaan. Löytyy sieltä sitten puolentoista viikon päästä. Et katsotaan, kuin poikien käy. Jos ei löydy, niin sitten joudutaan taas melomaan inarin yli. Ei sekään ongelma. Kanotit on nähnyt veden, niin voidaan pikkuhiljaa alkaa itsekin laskeutua rauhaan ja tunnelmaan. Ehkä voitaisiin tästä pienet sipandeerukset ekat ja vikat laittaa. Se passaa. Ja hassa olisi mun oman kanotin neitsyt risteily. Kertaakaan vielä se istunut ja se on ilmeisesti vähän kiikkerä. Näyttää hyvältä. Oli hyvä vetää ainakin maalla. Katsotaan miten se toimii tuolla vedessä. Penkki näyttää aika tommoset kuppipenkit. Niinku tämmösen sporttisen miehen tietty kuuluu ollakin. Nyt olisi aika astua veneeseen. Nyt on irti. Nyt on. Tuo ei muuten inari yli mentäis. Ei mennä. Täytyy pistää eteen vähän lisää painoa. Toi ui syvällä. Hyvin toimii. Ei mitään ongelmaa. Mikä on semmonen homma, että nilkkoja ei pyöritellä täällä tänään. Et pelkästään nilkoista ylöspäin saa vatkailla. Joo, ei mulla ollut tapana nilkkoja pyöritellä. Tää on aika helppo olla. Tää olisi hyvä reitti. Joo. Mä joutun luittaa tonne vastarannan ja tuot venetieltä ylös. Tossa on kippaamisvaara tässä. Eli joo. Tossa on aika hyvä. Oppa! Kävyt on kyllä hyvää polttoa. Oh. Palaa ihan törkeä kuuma. Niin on. Siinä kyllä aika hyvä päivinä. No niin. Siinä ne veljekset kuin ilvekset.
Mahtuu ihan hyvin olemaan. Miten menee? Ihan hyvin. Aika easy ollut. Mitä me ollaan nyt ollut hereillä? Eilen herättiin 5 aamulla. 24 tuntia seuraava aamu 5. No, on siinä jo tunteja sit kertynyt. Mutta ei uskoisi, että on kuitenkin rentoutunut mieli. Joo, lähemmäs 40 tuntia ollaan nyt oltu hereillä. Joo. Siinä on se mystinen vätsärin taika. On kai. Jotenkin no, ei edes tarvii unta. Ei. Silmissä vähän tuntuu, että semmonen kalvo alkaa muodostua ja vähän kirvelee, siis, mutta kyllä erämaa tästä... elämä on parasta huumetta. Oho. Nyt pitäis vaan saada ajat kalaa pikkuhiljaa. Mikael nälkäinen. Me lyötiin kaikki paukut siihen ekaan. Joo. Ja kun te ette saanut mitään ylös. Ekaan 15 minuuttia oli 3 tärppiä ja sen jälkeen on vähän hiljaisempaa. Joo. Mut kyllähän tää hyväks kääntyy. On ja. Siis yleensä erämaa ensin ottaa. Sit se antaa ymmärtää, että se antaa, mut sit se ei annakaan. Siis tos on takuvarma ottipaikka. Onko se varma tieto? Viimeksi tuli. Perimätieto. Hetkinen, viimeksi tuli 5 vuotta sitten. Perimätieto on vuodet 2014. Joo. Ei meillä ole muutakaan. Ei, mut en olisi kyllä missään muualla enemmän kuin täällä. Venettiä on niin. Olis 3. Harri jo. Joo. Kyllä nyt alat pikkuhiljaa lopettaa nämä puheet. Lähtee kasvamaan. Nyt alkaa olla Team Makkinan pienessä pinteessä. Mikaeli vetää nyt rumasti kaikki harjukset tuot takaa. Siellä on 3 hyvää harjusta tärppänyt tuossa viimeisen 1.5 tunnin sisälle. Jotain täytyy nyt kehittää. Nyt on väri tiedossa ja... Ikinä ennen ei ole käynyt näin. Ei oo. Sen takia me tässä vähän ollaankin huolissaan. mitä tää tarkoittaa? Onks meidän niinku nesteytys niinku... Varmaan nestehukka. Niin. Täytyy jotain vähän. Joo. Mut se on... Mä luulen, että toinen tiimi on mennyt taas ylikuntoon vähän liian varhainen. Niin. Kohtu aletaan kyselee ihan oikeesti sitä ruokakalaa tossa. Huomen yli huomen, kun päästään rautupaikoille, niin joo, sit kun täytyis alkaa niinku... Tulee niitä onnistumisia, niin... Ja tänään illalla jo. Niin. Annetaan nyt pojan vielä vähän aikaa juhlia tossa. Joo. Annetaan vähän tikkariin pojalle. Niin on. Tästäks lähtee? No. Ei ollut muuten mikään iso. Mikä napsahti? Täällä toimii saada rinkan niinku... Ai niin toi, joo. Joo. Juma. Onneksi ei oo mikään rinkkavaellusreissu. Oho. Lähetäänkö heti sit meteoriittiin, mikä tänne tippu? Muuten lähetään. Huom. Oiskohan se niin pullopostina kerrottu meille, että... Se olisi muuten kova, jos se olisi. Nyt on sitten ihan viimeisen päälle leiripaikka. Sieltä täytyy hiekkaranta. Nuotiopaikka ja aika hyvä nieminkärki, missä voi käydä vähän kalastelee. Aika jees. Ei voisi parempaa olla. Riipparit asemiin ja kalaa. Joo. Mars. Sitten valvomaan. Niin. Mihinkä Sami, me lähdetään aamupalan jälkeen? Me ollaan tässä Pätsikotajärven löytyi tällainen mukava harju, missä on leiripaikkoja enemmän kuin lakisalli. Ja tästä lähdetään kohti itää tuota Ahtareikäjärveä kohti. Tosi hieno paikka, mutta siinä on pieni vero välissä. Siinä on semmoinen aika tyly nousu. Aika
korkea kannas, missä on tota, aika vaikea kulkuinen, paljon murikkaa ja sitten ei oikein mitään hyvää reittiä pääse kantamaan, mutta tota, me ollaan sitten ennenkin selvitty, niin mulla on kova luotto, että me selvitään sitten tälläkin kertaa. Se on sellainen aamujumppa. Ja sitten vielä tuulipää yli. Joo, sitten kun siitä selvitään, niin sitten on tota, pikku melonta, hypätään vähäksi aikaa purkkiin, että päästään Tuulijärven yli. Siinä on ihan turha uittaa vieheet ollenkaan, siinä on pelkkää rautua, ne ei muuta kuin vaan kiusaa meitä. Imeskelee. Joo, ne käy hymyilee aina siinä rannassa, tekee pyörteitä ja lähtee pois. Heikompi kaveri voisi kartan perusteella pelästyä sitä tuulispää ylitystä, mutta me ollaan nähty, mitä tapahtuu, jos lähtee kiertää sitä tuulispäätä. Niin... Ja sekään ei ollut hyvä. Joo, siinä oli lähellä, että ei oltaisi enää siltä reissulta palattukaan, mutta tota, tällä kertaa mennään aivan varmasti siitä tuulipää yli ja sitten ollaan Rovijärvellä ja sit alkaa niinku... Sitten aletaan saamaan ehkä makkinavinkin leivän päälle jo jotain se tota, sieltä tuulispään takaisilta vesiltä. Eilen saatiin harjuksia just sopivasti, että iltapalaksi saatiin syötyä harjusta. Joo. Vähän maistiaista. Vähän maistiaista, joo. Tuo on kyllä huimaa istua tervastulella. Oh. Tää on parasta. Onks kahvivettä jossain? Oh. Pitäisikö sitä saada tänne päin? Joo. Huomaa, että on taas vähän erkaantunut luonnosta, kun ei muistanut, miten nopeasti toi tervas keittää ton veden. Juu, pikaseen. Kahvat suli heti. Vähän vielä tässä naatiskellaan maisemia ja katsellaan kuukkeleita ja lapintiaisia järripeippoja. Ja katsellaan maisemia. Aika hyvin nukutti. 12 tuntia meni ihan heittämälle. Nyt kelpaa lähteä uuteen päivään vähän täryttää tonne kantaa kanottiin. Ei sun maisemassa ole mitään vikaa tasoa. Ei, on kyllä ehkä yksi hienoimmista paikoista. No niin, Mikael. Mitä? Pitäis lähtee? Onks pakko? Tässä on niin pirun mukava olla. Ei tekis mieli lähteä. On mut ensimmäinen kerta, kun ollaan, otettiin riipparit reissuun tota, majoitteeksi. Sopii tänne vätsäriin hyvin, kun on kivikkoista ja epätasasta. Niin nää saa sit, jos on vaan puita, niin nää saa helposti ja nopeasti pystytettyä. Ja saatiin tosiaan tota, sponssin kautta tuotte Ten Essentials verkkokaupasta nämä meidän majoitteet tähän reissuun. Ja sen verran täytyy siitä sanoa, että älyttömän hyvä tota, palvelu ja tosi nopeat toimitukset Etelä-Suomen alueelle. Ja tota, ei voi kuin suositella. Sieltä vaan, jos on riipparivajetta, niin sieltä tilaamaan riippareita. Mutta ei kai se auta. Vaikka tässä on tosi mukava, niin joskus täytyy päästä myös seuraavaan paikkaan. Niin eiköhän me lähdetä. Pistetään majoitukset kasaan ja lähdetään melomaan tota eteenpäin. Ai ai. Päivän ensimmäinen haaste olisi suoraan edes. Siinä on semmonen puolen kilometri kantopätkä. Ei se matka, mutta toi korkeus, se on tuossa on aikamoinen jyrkkä mäki tota heti alkuun ja pahaa kivikkoa saa nähdä. Se siitä on etuna, että 2014 mentiin samasta kohtaan ja tiedetään mikä siellä odottaa. Vai mitä, Sami, ei se paha ole? Ei se ole paha. Ei se meille mitään mahda. Todellakaan. Me saatiin seuraa, siellä on kaksi muuta kaveria, ne on kajakkien kanssa liikenteessä, niin lähti samasta kohtaa. Katsotaan, saadaanko pojat kiinni. Kyllä mä pojat muistin, että tää jyrkkää, mutta en mä muista, että se näin jyrkkää on. Tää on kyllä ihan asiallinen. Oo. Jaha, tästä lähtee loppuvastus edes. Ei ota kun nostaa toi kanotti tonne selkään ja lähtee täryttää vaan kohti korkeuksia.
Aiku menee nätin näköisesti. On siinä tietysti vähän kannettavaa, mutta... Sellainen mäki. Vähän jatkuu vielä. Miten menee? Ihan hyvin. Onneksi on kainalois tuuletusaukot, muuta olisi hikistä hommaa. No niin, päästiin Pahtareikä järvelle. On tää vaan siisti. Aivan turkoosin väristä vettä ja... Mitäs Samin mietteet tähän päivään? En oikein tiiä. Meidän täytyy... Kato, mitä nyt alat? Pelästyy. Joo. Meidän täytyy Antin kanssa nyt ryhdistäytyä. Näyttää siltä, että musta tulee tän reissun lintu vastaava ja Mikael hoitaa kalat. Että nuo roolit ihan kiapsahtanut ympäri. Onks me nyt seuraavaksi sitten... vastus numero 2 edessä. Niin täytyy varmaan miettiä, että missä vaiheessa on lounas. Halutaanko naattia ensin koko rahaa edessä. Varmaan tässä alkaa kohti jonkun repi jo iltaa, että varmaan lounas pitäisi kohti. Ja sitten tuulipään yli. Meillä on aina niin joo. Me ei ollut tapana kiirehtiä aamuna. Välillä vähän venahtaa, mutta ei se ole väärin. Ei oo. Me ollaan lomalla. Siellä on joku paihdannut moottorisahan kanssa. Kello on oikein kuntoon. Tää oli... Tää voi olla ihan hyvä. Mä luulen kyllä. Tää on ihan rehellisesti jauhelihaa. Joo. Mitäs pojat? Ei paljon mitään. Odotellaan, että lounas valmistuu. Tää vesi kiehuu. Carbonaaraa molemmista. Lounasta ei tällä kertaa hirveästi tarvii itse tehdä. Sinänsä. Joo joo. Pahtareikä järki oli järki. Kato. Pahtareikä järvi oli kaunis, mutta... Tyhjä. Niin. Se on niinku meidän sandelsit. Joo. Mm. Viimist viedään. Vähän se yrittäis niinku alkaa satamaan. Joo. Ei mitään tästä... Kohti... Seuraavaa järveä. Joo, jonka takana on seuraava järvi. Niin. Ja välissä on kangas. Joo, vähän pidempi kangas. Vai olisiko se kannas? Vai tunturi? Niin. Niin, siinä on semmoinen, joo. Joku voisi sanoa, että se on tunturikin. Mut yleensä me ei olla noita tuntureiden ylityksiä pidetty juuri minä. Ei. Eikä pidetä tänäänkään. Tosta pitäisi täräyttää yli tuulipään yli. Matkaa on vedettävää semmonen, oliko se 2 kilsaa? Joo. Joo. 2 kilsaa kävelyä. Eli se on aika pitkä. Kyllä hetki menee. 6 kilsaa kävelyä. Noi Sami oikein suuntaan. 2 kilometriä vetoa. Joo, se on kova. Erämaan raja näkyy siinä. Vasta ranta. Sit ollaan niinku Vätsärin puolelle. Joo. Kyllähän tääkin jo käytännössä on, mutta se on kova. Siitä alkaa kalavedet.
No, mikä fiilis? No aika huono, kun katsoo, miten toi poika kantaa tuota laaria tuolla. Joo. Jollain se menee vähän helpommin. On tää kova touhu, mut se on hyvä. Päivä alkaa olemaan niinku, päivän työt on tehty. Se on hyvä juttu. Joo. Vähän kalaa ja leirin pystytystä. Se on siinä. Toinen päivä alkaa olla pulkas. Mitäs mikä on kelloa? Se on 12:30 yöllä. Saatiin just tarpit pystyyn ja riippumatot viriteltyä. Nyt syödään päivän toinen lounas. Ja aika kreivi aikaa saatiin ne pystyyn. Alkoi sataa aika paljon reippaampaa. Koko päivä on ollut vähän semmonen harmaan tuhnunen ja vähän vihmunut vettä. Ja nyt se yltyi sitten ihan sateen. Kiva pidellä sadet tarpinalla. Oh, tässä on hyvin on tilaa ja tota, tässä on oikeinkin mukava. Myöhäinen päivällinen. Joo. Ja sitten nukkuma. Sopiva rymyyminen oli toi. Ensin pikku vähän jyrkempi ensin lyhyt mut jyrkkä kanto ja sitten toinen toi vähän pidempi. Joo. Tää oikeastaan vetopätkä tää toinen. Kello näytti, että 4500 kilokaloria on tänään kulunut. Kyllä sen verran alkoi sylttaamaan, sen verran sai painaa, että mulle ihan Antil maistui kyllä aina, kun oli 10 metrin lutakko, niin me laitettiin kyllä aina paattiin vesille. Mikael vaan kantoi niinku käsilaukkuun sen paattiin, että se oli kyllä väärin. Mä en tiedä, että onko se kanootin keveys vai kantajan voima, vai mikä siinä on, mikä siihen vaikuttaa. Hauskaa on pitää iltaa. Hieno päivä, nopeasti ne menee. Huomen päästään vähän, no en tiedä, onko rennompi päivä. On aika iso tunturiylitys tuossa, mutta varmaan ennen sitä kalastellaan. Ja huomisessa ei ole hirveästi muuta tiedä. Huomisessa ei ole muuta kuin iso kysymysmerkki. Joo, näin on. Tähän loppuu niin kuin se, mitä me tiedetään. Viime reissu silloin 2014 nähtiin vaan, kun yksi porukka tuli. Joo, me nähtiin niiden naamuista, mitä se tekee, kun sieltä tulee. Katsotaan, minkä näköisiä me ollaan sen jälkeen. Eli tuolla horisontissa näkyy tommonen pikkasen sumunen. Se on niin korkea, että se on pilvien peitos. Joo. Saattaa olla vähän lunta siellä huipullekin vielä. Joo. Eli tuolta mennään. Varmaan jos olisi vähänkin niinku jonkunnäköisiä solui tuolla pään sisässä, niin ei lähtisi tonne. Mut sen jälkeen päästään paraatipaikoille. On. Sitten alkaa Team Makkina ottaa vähän roolia. Joo. Joo. Ja jos ei tuu kalaa, niin meillä on kuitenkin yksi pieni ässähihas, millä voidaan lohduttaa itseämme. Mikäs se on? Pakataan kamat ja lähdetään käymään saunassa. Basecampiin. Niin. ei oo huono muuten sekään. Ei. 2014 vuoden meidän niin sanotussa basecampissä oli joku tehnyt saunan sinne valmiiksi. Siellä on iso kivikasa ja siihen riuut ja pressu päälle, niin avot. Pieni kunnostus ja sen pitäisi olla sauna valmis. Siellä oli myös golfmailat, mutta niillä me ei keksitty kauheasti käyttöön. Mm. Ehkä me tällä kertaa ymmärretään, mikä se juttu oli. Toki se on hyvä backup. Mites poikia nukutti? Ihan hyvin. Tänään viime yönä ei nukuttu kuin 11 tuntia. Ei sitä nyt kokonaan nukuttu, mutta oltiin riippareissa. Tiukasti jaksaa sataa vaan. Joo. Hyvin nukuttiin. Mukavasti ropissut tasaiseen tahtiin vettä, mutta ei mitään. Ei tuule eikä. Tasasta ropinaa vaan. Tää on nähdä kuin jyrkkä toi on tosta alusta varmaan ainakin, niin toi siinä vaikuttaa aika jyrkältä. Tässä on vähän eri malliin korkeuskäyrää kuin mitä eilen on. Joo. Saa nähdä pystyykö vetää kanottia vai onks ihan kantohommia.
Se on 3,5 senttiä. Ruman näköistä siinä näyttää siinä kartalla siinä. Niin kohtaa. No, sit menee tollanen pieni ränni, mut mä en tiedä onko se uhka vai mahdollisuus. Luultavasti uhka. No, juodaan vielä kahvit rauhassa, aletaan sitten valmistautuu. Henkisellä tasolla. Pieneen rääkkiin. Sitäkin aina tarvitaan. Mut Huhu kertoo, että siinä saattaa olla pieni välitankkaus siinä matkalla. Ajaa. Aamukahvit siitä vielä. Joo, kirkasta aamukahvit. Joo. Sähästä liekille mennään, niin ei voi hirveän vahvaa kahvia jättää. Joo. Tää ei höyryy tää kahvi. Tää voi juoda myös kylmänä. Niin voi. Joo, ei oo hirveän iso effortti, paitsi kantamisessa. Niin. Näihin kuvia ja tunnelmiin. Ei parane jatkaa enempää. Ei. No niin. Tää päivä alkoi hyvin. Vihdoinkin sitä. Meneekö siima sun päältä? Ei, se tulee tuolta veneen alta. Vihdoinkin. Saat sä haavin itse siitä? Joo. Pikku taimen. Hyvä. Joo. No niin. Hyvä. Hyvä Sami. Onks kalamies pikkuhiljaa karsiutuu niinku? Alkaa. Jyvä takanoista. Olikin salman perimellä. Joo. Se on kyllä kova. Joo niin joo. Mulla kyllä olisi tossa parikin salman. Onko? Pistä ihmeessä heti päähän. Olis kiva nähdä tää kaveri. Ei oo ihan pieni varmaan. Ei oo. Ei oo. Ja tietää, että se on taimen. Niin on. Oi, hyvä kalu. Oi, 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 oi. Hieno kala. Mut ei oo mitallinen. Ei oo. Hyvin ne taistelee. Oo. Oh. Hän nätti. Kalamies on eri mies. Ei muuta kuin takas kasvaa. Mun ei oo tarvinnut paljon muuta kuin kuvailla. Täällä on aika hiljasta ollut. No, joskus näin kiipäitä. Jonkun täytyy ottaa se rooli. Niin on. Tää on ihan kivaa tälleenkin. Joo. Yleensä se on ollut tuolla toisessa veneessä kaveri, kenen täytyy ottaa tää rooli. Niin joo. Välillä näinkin. Mut kohta täytyy ottaa rooli ton Ylämäen suhteen. Tossa pitäis alkaa pikkuhiljaa kattelee vähän paikkaa, mistä lähtee sitten nykii ylöspäin. Joo. Tää on kyllä ihan hyvä systeemi, että vie aina eka rinkat, niin pystyy samalla kattoo vähän reittiä valmiiksi, ettei tarvii löytää itseään vahingossa kanootin kanssa tuolta jostain ihan läpipääsemättömästä ryteiköstä. Tässä aloitellaan iltavuoroa pikkuhiljaa. Ollaan tästä Rovijärveltä lähdössä tuonne tunturiin ja tässä on semmonen 70 metriä korkeusero ja semmonen 1,5 kilometriä matkaa. Vietin rinkat tonne jo 1,5 tuntia sitten ja nyt tois varmaan semmonen reipas tunti menee, kun vedetään noi kanootit kautta kannetaan tosta yli. Ja siellä oli pirusti, kalaa kävi pinnassa ja muutama pieni alamittainen taimen siitä saatiinkin. Ja käydään kattoo, sieltä löytyis jo joku majoituspaikka. Siellä näytti vähän vähänlaisesti olevan puuta, että saa nähdä nukutaan vihessä vai riippareissa. Se on meidän huolista pieni. Joo, lounaskin olisi kiva syödä jossain kohtaa. Kello on kuitenkin jo 8:30. Mut sitä kerkee sitten. Nyt saa lähteä suorittamaan. Jyrkkä on reitti. Oh, on se. Thank you.
Nyt alkaa olla maisemat ihan kohdillaan, tultiin tähän Äälisjärvelle. Vähän jouduttiin vuodattaa hikeä. Mut kyllä tää kannatti. Poilu on ensimmäinen lounas tänään. Kello on tosiaan 12 yöllä. Kuin menee? Parempi myöhään kuin miten milloinkaan. Joo. Joskus sitä ruokaa osaa arvostaa. Joo. Se maistuu ihan hyvältä nyt. Kun ja tuntuu hyvältä. Aika kiva leiri saatiin pystyyn. Siellä on Vihe. Sami ja Mika nukkuu siellä. Ja mulle nyt osu tänään toi arpa onni. Ihan viimeisen päälle riippumatta paikka. Oletteko miettinyt, mitä huomenna tehdään? Ei ole kyllä mitään hajua. Olisiko se välipäivä silleen, että käydään vähän kalastelemassa ja ihmettelemässä, tai sitten mennään eteenpäin ja sitten pidetään siellä pari välipäivää, vai miten tehdään? Katsotaan, mikä aamulla fiilis. Mä luulen, että aamupalan jälkeen, tai aamupalan aikana viisastuu jonkun verran. Joo. Mutta ilma pitäisi muuttua vähän paremmaksi. Joo. Oho, lupas ihan speedokeleen, 25 astetta ja etelään kääntyy tuuli. Kyllä. Saa nähdä. Noin kihuthan on semmosia, että ne syö sit ihan mitä vaan. Noin syö varmaan jyrsijät ja linnunpoikasia ja kaikki varmaan kalaromppeitakin voi vetää. Ja torstai 18. päivä heinäkuuta, päivä numero 4. Uistellaan tässä Äälisjärvelle. Komen näköistä paikkaa on. Toistaiseksi ei ole vielä kala syönyt. Mikälle ei ole syönyt moneen päivään. Eilen illalla oli nollassa oli parhaimmillaan toi lämpötila. Aika alas se meni. Onko usva jo nousee? Täällä ollaan jumissa, ei pääse kalastelemaan. Toiset vetää vaan kalat. No niin, Sami, olisiko aika tulla jo hakee meikäläinen täältä? Perkele! Siellä ne vetää kalaa. Taimen taisi tulla. Ei vielä tärpin tärppii meikäläiselle. 4. päivää tyhjää. Josko se onni tänä illalla kääntyy. No. Eiköhän. Lara. Miten mä sekoisin tämmösen, että mä lähdin 2? No, se oli kyllä. Hyvä, kiitos. Se on kyllä. Mä menin taas massan mukaan. Joo. Kiitos, kun ostit pienen palan saarta. Laproaikki sieltä on. Oi, ai, ai, kun on nätti. Oh. Nätit on värit. Niin kauan, Antti, sit heitellään siihen, että sun se yksi pieni tärppi tulee. Onko niin? Oh. Kato, sit mä luulen, että se on kuitenkin semmonen juttu, että sit kun se tulee, niin sit se pullonkorkki tiedäks on auki. Onko sen jälkeen peli auki? Oh, sit alkaa niinku tapahtumaan ihan niinku todella. Tuo on varmaan aika pahaa. Oo. Oh. Miltä se tuntuu viettää niinku välipäivää? Aika siistiä. Ollaan vähän kalasteltu ja naatiskeltu. Hyvä keli. Oo. Oh. Huomen taas sataa ja huomen vähän
mennään taas seuraavalle järvelle. Ja... Joo. Joku siellä tuli taas kyllä yliannostus. Joo. Mä oon saanut tässä reissussa yliannostuksen kalaa ja viskiä. Joo, voi jumala. Pitäisikö meidän oikein niinku... Mitä me Antti tehdään? Pitäis varmaan vähän käydä pyörittää tuon laamun takaa. Niin kyllä pitää. Joo, on kyllä niin laiton kaveri. Vaan se kameran takaa vaan hymyilee. Nyt on kohillaan. Nyt täytyy sanoa, että nyt ei niinku... Juokko mä tuon Samisenkin, kun se ei näytä. Se pois. Sitä ei kiinnosta. Joo. Mä luulen, että se alkaa niin... Nyt on tosi kyseis. Oo, oh, heti ensimmäisenä. Ei ole tätä aina. Nää on kovin paikkoja nää välipaikat. Autu! Onko? Oh. Miten mä pääsen täältä pois? Ihan ok kokoinen rautu. Ei. Nyt on tiukka paikka. Nyt punnitaan kalamies. Oiko hieno värinen. Se on reissu ensimmäinen. Älä vaan päästä veteestä. On kaunis. Mikä meno? Ihan hyvä. Hieno kala, mahtavan näköinen. Sieltä on kohta sade tulos, kolmen aikaa yöllä pitäisi alkaa sataa. No, ehkä se antaa vielä odottaa. Kyllä. Koko ajan semmoinen olo, että minä hetkenä hyvänsä tärähtää. Niin. Puolella vähän mietitä myssyä tässä. Joo. Ensimmäinen kierros ei tuottanut kalaa, paitsi rannalta heiteltynä. Kolme rautua. Ja tota... Puistelemalla on ollut yksi kiinni. Yksi kiinni, joo. Mut annettiin niillä armoaikaa toi ensimmäinen kierros ja nyt pistettiin pelivehkeet. Nyt pitäisi alkaa tapahtua. Monta reissua siitä raudasta on puhuttu, niin näyttää pahasti siltä, että saatiin sitä. Mm. Ei sekään huonoa. Huomenna ensimmäinen aamu, kun saadaan kraavia. Niin on. Se on kova. Oli muuten punaista lihaa. Ole. Hieno kala se kyllä. Pari tisää. Ilta on vasta nuori, kello on vasta. Vartti yli 8 ja tota, ollaan pelipaikoilla. Iltasyö, niin pitäisi varmaan kohta alkaa. 3 tunturikihua kävi tässä meitä moikkaa. Se oli ihan jees. Ja maakotka. Joo. Mätsärin maakotka. Mitäs muuta ollaan tänään nähty? Pikku kuavi. Sitten on noit kapustarintoja. Niitä on paljon. On tunnistamaton pieni lintu. Tunnistamaton pieni lintu ja sitten ampuhaukko, jonka kanssa olisi jyrkänteessä aika paljon. Kiva päivä, kun ollaan vähän vietetty välipäivää, kalasteltu ja otettu rennosti. Päivällä oli lämmin ja aurinko paistoi. Normaalistihan me pingotetaan aika paljon. niin, se on totta. Ehkä meidän retkeilymentaliteetti ei kuulu mahdollisimman paljon kilometrejä, vaan mahdollisimman paljon luppuaikaa. Nuotiolistumista ja... Aika pitkällä ollaan silti tultu. Ollaan me ollaan tässä ryynnättykin. Näitten vessojen kanssa kuitenkin tänne asti. Joo. Missit koskaan ollaankaan. Niin.
ihan turha höntyillä, kun tälläkin vauhdilla pääsee. Joo. Ja kerkee vähän nauttimaan. Hmm. Kyllä se on hyvä, että on aika välillä vähän pysähtyä ja katsoa ympärille. Tarkkailla luontoa ja istuu alas ja rauhoittuu. Kehän sisäpuolella kerkee sitten taas juokseen. Joo, joo. Sen takia täällä ei onneksi tarvitse. Mites pojat, meni tänään kalastus? Se meni nappiin. Se meni nappiin. Aamulla syödään taas kraavikalaa. Saatiin aika monta pientä taimenta, ne heitettiin pois ja sit saatiin hyvin rautu. Kuinka monta yhteensä saatiin? 4 tai 5 vai? Joo. Pari ihan ok. Joo. Kokosta. Joo. On ne mahtavan näköisiä. Oo. Nyt syödään päivällinen. Kello on 10 vai 1 yö. Joo. Sellaista se on. Vettä vihmoa jonkun verran. Ja. Joo. On vähän intiimimpi leiri, kun on vaan tota... Ollaan vihen alla kaikki. Huomenna jatkuis vähän sit vetohommat taas. Ei nyt mitään ihan ylenpalttista vetämistä pitäisi olla tiedos, mutta tota... Niinhän se kapteeni aina sanoo. Niin. Se riippuu ihan siitä, miten Sami on mitannut meidän matkaa. Monta kilsaa oli huomenna? En yhtään muista. 4. Ei se kauheasti ole matkaa. Jos me sinne lujapuolelle mennään. Niin. No siinä oli jotain melontapätkiä välissä. Oli siinä välissä, vissiin vettäkin välissä. No se on kyllä ihan kiva. Joo. Mitäs Santti syö? Nyt tähtis maistia sen poikien saamaa rautuu. Onko se mistään kotosi? Kraavirautu on kyllä tälleen aamupala aika hyvä. Joo. On kyllä hyvä. Voittaa noin. Parasta ennen päiväksi menneet meetwurstit ihan. Miltäs tää päivä näyttää? Aika hyvältä se näyttää. Täältä rautulaa siihen takaa. Niin. Yö vähän sateli vettä. Oli välillä aika kova tuulikin. Mut vihe pysyi ihan hyvin pystyssä. Muuten hyvä, mut sato sisään. Niin. Vähän kastui mun makuupussi ja makuualusta ja tukka. Vaikka sitä onkin aika vähän. Niin mitkä ankeriat? Semmoinen kyllä vedät. Joo. No niin. Joo. Näihin kuvia tunnelmiin. Joo. Tulipa kevyt olo, kun otti ton sadettakin pois. Se siinä vaan ahitti. Niin oli. Joku kysyi, että mitä teet kesälomalla, niin... Vedin koko kesäloma vittu kanoottiin pitkin mettiin. Just pikkasen täytyy olla tärähtänyt. Niin jo, jotain vikaa täytyy olla. Oo. Eikä se iso tarvi olla, kun se on tuolla nupis. Joo, ja molemmilla. Joo. On kyllä kiva, että on tuota kanoottia saa nyt vetää niinku alamäkeen. Niin on. Se kyllä käy. Käy. Kato. Hovet edellä tultiin. Joo.
taime. Siellä alkaa olla aikamoinen tuikkimeri. Kala syö. Harmi, et me ei olla siellä. Vedetään tätä koslaa peräs. No, ehkä mökiä kierretään vielä tohon iltasyöntiin. Pieni Ylänköjärvi ja ihan jäätävästi kalaa käy pinnassa. Mutta jota helposti vaan vieheeseen. Yhden kerran oli päässä. Aika pirtee taime, mut pääsi irti. Ihan törkeä hieno paikka. Satuttiin iltasyönnillä vielä, mutta perhovehkeet olis kovat. Mikaelin se ei vaan kala syö. Ei. Aika makeet. Täällä on aika paljon kasveja näillä purojen varsilla ja muut, mitä ei ihan helpolla löydät tuotteen. No, maaren kämmekkää nyt löytyy. Ja sitten yhtäkkiä ilmestyi noin haavatkin tänne. Joo. Se on kyllä ihan mielenkiintoista. Aika monipuolinen luonto, vaikka se onkin mukamassa tosi karu, mutta täällä on aika paljon kukkia sit kuitenkin. Ja paljon lintuja. Ja paljon lintuja, joo. Kivitasku. Sitten silleen se, siinä oli tuota ampuhaukka, se oli toi edellinen järvi siihen, en mä tiedä huomasitteko. Ja piekana lensi tosta. Joo, joo. Mitäs muuta tänään ollut? Kuikkii paljon ja korppeja kuikkii ja saavuttiin Lujan puoli järvelle ja kello on 11:30. Ei oo valittamista tässäkään. Raudut käy pinnas koko ajan. Jääkö saatas pari? Jaa, se oli saamuksi. Kraavi rautuu taas. Siitä se lähtee. Aika hyväksi todettu. Nyt muhimaa yöksi. Aamuleivän päällä bueno. Noniin, ollaan aamupalat syöty ja keli on mahtava. Varmaan lähellä parikymmentä on jo lämpöä ja pieni tuuli kävi jo yhtään hyttysiä eikä muita ötököitä. Ja ollaan tässä Lujapuolijärvellä nyt ja illalla tultiin kohtuullisen myöhään. Tähän löydettiin aika kiva leiripaikka ja no, täällä oli nuotiopaikkojakin sit kymmenkunta tässä yhden niemen kärjessä. Hirveesti roskaa, erilaisia metallipurkkeja, nuotioihin jätetty nuudelipussit ja maitotölkit ja kaikkea muuta muovia ja muuta. Et se ei ole kyllä kiva, että ensimmäisenä sit, kun löytää jonkun leiripaikan tai nuotiopaikan, niin joutuu alkaa siivoa ja kerää muitten roskia. Jos on tänne jaksanut kantaa roskat, niin ne olisi kyllä hieno jaksaa kantaa pois ja kantaa sitten niiden muidenkin roskia vähän pois. Mitä täältä sitten löytää, niin kuin mekin ollaan tehty. Ja sit tosiaan se, että kun nuotiopaikkoja täällä on paljon, niin lähtökohtaisesti olisi varmaan hyvä, ettei aina tekisi uutta omaa nuotioa, vaan käyttäisi niitä olemassa olevia, niin ei sitten tehdä niin isoja kulumia tänne luontoon niin moneen paikkaan. Ja sitten kun porukka pitää ne siistis kunnossa, niin kaikki on niitä mukava käyttää, mutta toki jos se on sottainen paikka, niin eihän kukaan halua siinä nuotio pitää vaan sitten tekee uuden. Niin vähän valppautta tämän asian suhteen. Kerätään ne omat roskat ainakin pois ja vähän ylimääräistä, niin kaikki on mukava täällä retkellä. Se on ihan sama mitä kotoa tekee. Siellä voi pitää roskia pihat täynnä, mutta täällä kun on yhteisiä maita, niin kerätkää omat roskanne pois. Vai mitä, Sami? Kyllä näin on.
Joo, tosi hieno paikka. Se on vähän kateltu, kun haukka pesii tossa noin, oliko se sit ampuhaukka vai minkä pesä, ja korppi käy siinä hätyttelemässä. Tässä on kyllä kiva ollut seurailla. Ajateltiin tänään varmaan vähän ensin ottaa tästä päivän lepoa ja aamupalan päälle ja sit vähän kalastellaan. Ympäri järveä vähän uistellaan ja sit tossa aika vaikuttaa ainakin kartan perusteella, että voisi olla aika hieno paikka tossa järven pohjoiskärjessä, sellainen kuru. Jos käydään siellä vähän kattelee ja fiilistelemässä ja sit vielä vähän iltakalaa ja Sami, kun on pitänyt meidät niin hyvin tossa kalas kiinni, niin sai palkinnoksi tän leiripaikan parhaimman riippumattopaikan. Tää on kyllä aika jees, tosta on kiva aamulla herätä ja katella tarpinalta vähän maisemia. Ei nyt mulla ja Mikaelillakaan huonot noin riippumattopaikat on, mutta onhan siinä selkeä niin kuin etulyönti, kun pääsee tuolta kattelee vähän päivän kalastusapajia. Sitten kun tullaan tuohon Huhujärvelle, niin tosta, jos haluaa oikasta, niin tosta menee aika hyvä reitti. Mutta sitten toinen, jos haluaa vähän urheilla, niin täältä menee tällainen pikkainen kiertoreitti, mikä sitten yhtyy siihen varsinaiseen, mitä muut yleensä kulkee tänne Surnujärvelle, niin tuossa oli vähän koskipätkää, niin mä katsoin, että siinä voisi olla semmoinen potentiaalinen paikka, missä voi plomaa. Missä voisi vähän plomata, että säkin saisit vähän jännitystä elämää. Joo. Voisi mennä sieltä kautta. Joo. Sitten Hiitamonlammelle ja tästä ei aamupala paljon parane. Aika lämmin on. Vähän niin kuin olisi paarmaakin, mutta ei anneta sen nyt haitata tätä touhua. Kiva lähteä meloon, kun on 25 lämmin ja ihan pläkätyyni. Juu, hiki valuu jo tässä nytteen. Et ei sen puolella. Rukoillaan, että ei olisi kauheasti ryynäämistä tällä kertaa. Jos ei olisi näitä tuuletustaskuja, niin tässä voisi olla jopa vähän kuuma. Sunnuntai-iltapäivä. Lähdettiin tästä Lujapuolijärveltä eteenpäin. 10 kilsaa olisi vielä melottavaa. Aurinko paistaa kivasti, plus 25. Aika kova tuuli on. Oh. No niin, se oli sunnuntain ensimmäinen ja viimeinen vetotie. Kilometrin mittainen. Nyt ollaan rannassa ja Samilla on jotain kerrottavaa. Nippoja. Meillä on yleensä ollut tapana, että
lähes jo perinne, että kun saadaan vähän enemmän vettä makkinavi alle, niin tota, otetaan tällainen, tuolta makkinavin välipohjasta löytyy sellainen erillinen luukku. Sen takia se vähän painaa, mutta se on sen kaiken lastin arvoinen. Tää on tota, tää on laaturommi, merellinen aromi. Okei. Okay. Täyteläinen. Sopii erinomaisesti. No sulla on muuten kärpäsiä päässä. Sekä juomasekoituksiin että nautittavaksi sellaisena. Mulla on muuten vähän kärpäsiä päästä vielä. Mut ei se haittaa. Tota, nyt tultiin tähän Surnujärven alkuun, että se alkaa olemaan. Nyt on niinku isoa vettä. Aikamoinen pörinä on kyllä ihan pääpää. Mä ajattelin, että tää voisi olla sellainen pieni voiteluöljy, että tää saattaisi meidät, siivittäisi meidät tonne seuraavalle taukopaikalle tai yöpymispaikalle itse asiassa. Tässä on nyt aamupala plus tämä. Tässä on nyt tultu 3 tuntia, vielä olisi 8 kilometriä melottua. Joo, ja mun mielestä me ansaitaan tää, koska kartta huijas meitä kyllä pahemmin kuin ikinä Vätsärissä tähän mennessä. Tuota, joo. Tän piti olla helppo lasku. Järven piti jatkuu vielä 500 metriä, niin ei siinä käynytkään niin. Kato maakotka. Kato. On komia muuten. Joo, otetaan maakotkalle paltikit. Joo. Komia. Se on se Vätsärin maakotka. Mm. Kato. Onko se pikku haukka kun kiusaa? Onko ampuhaukka? Taitaa olla. On se kyllä iso toi maakotka. Niin, sellainen lisäys vielä, että tota, tämän voimalla on kerran tultu makkinavilinarin yli vastatuuleen aika pitkän ajomatkan jälkeen. Mä luulen, että tää ei ole ainakaan pahempi paikka kuin se. Niin. Eli sit raahe ihan hirveän kokoisia kaloja koko ajan tota, perään. Sit menee miehistövaihtoon, jos tän kanssa ei päästä. Annoitte ottaa pian baltikkitauko. Nähtiin tossa, kun tuo puron suulle tuli järjetön parvi isoja ahvenia ja niitä riittää. Joo. Ei muuta kuin uutta matoa koukkuu. Saiks Mikaali vähän kosketuksen surun haukeen? Mikäs siellä on? Et niin. Hyvin plomaa. Ei kai se vaan oo mittakala. Siin. Nyt on aika kovat panokset ja meillä on veto päällä, että jos tulee mittakala, niin mä joudun syömään Antin silikon karne, mikä on tota järkyttävän tulinen ja hirveä. Iso hauki. Haagertti. Haagertti. Hyvä Mikael. En joudu sentään vielä kärsimyksen penkille. Mun reissu olisi päättynyt siihen. Oi ku on nätti. Se oli laakista, kun tultiin Surnuulle. Ai että mikä poika. Noita tänään tulee lisää. Päästetään kasvamaan vielä imuroimaan taimeniin. Joo. Mitäs Maikkeli siellä tekee? Nostelen ruokakaloa, kun teistäkään siihen on, niin otin tämmösen harjuksen iltapalaksi. Kuikka huutaa ja kala syö. Järvi on tyyni. Niinku mielikin. Ei oo kauhean iso. Tää on saatana kauhean. Onks pian Harri? Pien rautua. Niin onkin. No niin. Sillä lailla. Aavilla olisi tullut. Taas on ihan peilityyni ilta. Surnujärvellä. Nähtiin tossa ihmisiäkin taas pitkästä aikaa, kun tultiin kaikkien kaukaisimmasta kolkasta pois. Niin tossa Surnujärven pohjoispäästä tuli melontaporukka vastaan. Mukava olosta porukkaa. Kaksi kanoottia. Terveiset sinne, että tota, jos katotte.
pari kilometriä maanalaislahteen matkaa, mihinkä pistetään leiri pystyyn. Ja eipä siinä muuta, ruuan tekoa. Joo, ja saatiin vielä vähän reittivinkkiäkin tosta. Se oli ihan hyvä. Joo, se oli kultaakin kalliimpaa, ei tarvii lähteä rymymään väärään reittiin. Se on 7. Eli siihen saisi yhden. Tähän yksi. Sitten. Oliko siinä oli yksi väli? Tässä voisi olla yksi väli, joo. Siihen yksi ja tuohon yksi. Siinä on kaikille paikat. Noni. Päästään ihan läheisyyteen. Aika kova. Mitä Sami oot mieltä tuosta nuotiosta? Nyt alkaa olemaan niinku sitä, mitä vätsäriltä voisi olettaa ja odottaa. Hyvää tervaskantoa. Oh. Aivan törkeen kiva. Tunturissa oli kivaa, tai ylängöllä, mutta kyllä täälläkin se kelpaa. Tuntuu kotosalta. Tuntuu. Tää on se paluu kotiin. Oltiin vierailla mailla pari päivää. 4 päivää. Täällä oli vissi jotain iltapalaa. Kalabiologi voi esitellä meille, mitä meillä oli illalla. Joo. Ruuaksi. Illalla meillä on tarjolla Surnujärven harria ja ahventa. Ja aamuksi meillä on Surnujärven rautua kraavattuna. Aika jees. Siitä pitäisi tulla vattaa aika täyteen. Hyvän kokoisia harjuksia ja ahvenkin oli kunnon sikaniska. Kerros vielä nuotiomestari, mikä täällä on nyt tämän nuotion anatomia? Eli siis hyvä nuotiohan lähdetään rakentamaan tuot pohjalta. Joo. Sieltä löytyy tervaskanto 3 osassa. Ja sit siihen päälle aletaan tämmöstä puolimärkää keloa heittää. Joo. Tulee aika hyvä. Se on aika valmistus. Puolen tunnin päästä siinä paistellaan vähän kalaa. Onks tää sitä tavaraa, mistä se Vesa-Matti Loirikin laulus puhuu? Oh. Näkyisköhän se haju tänne kameraan? Oikein läheltä ottaa, niin vois. Tuliks? Tuli. Tää on kun pensaa heittäis tonne. Toimii myös sateen jälkeen. Joo, ihan litimärkänä. Niin. Ei tarvitse vähän raapasta kylkeen, niin kyllä lähtee. Tää on kyllä vähän housuikin kuumottaa. Nyt on kuumaa. Nehän kiehuu jo. Kiitos. Tässä on menty monta päivää pienellä vajauksella, niin painoin pari tuplapussia nuudeliin nyt tähän samaan satsiin. Sitten on tulossa vielä pari filettä kalaa vähän ajan päästä pannulta, niin jos jaksaisi aamuun asti nukkua sit näillä eväillä. Mitäs täältä löytyy? Wow! Sama alkuruoka. Tuplanuudelit. Nyt on muuten kokki onnistunut tosi hyvin. Tää on semmonen kevyt, tähän menee reilu 8 desiä. Aika valmis tän jälkeen. Pitäskö leivittää noi ahvenet? Leivitetään vaan. Ruisjauho. Aika kova. Vähän vaihtelua kato. Niin on. Tässä on nyt vähän tätä ruisjauhoa, mutta kyllä se tälläkin varmaan menee. Tuleeko mä lisää? Oota, katsotaan, mitä näyttää. Kyllä se varmaan tälläkin menee. Noin. Vätsärin leivitettyä ahventa.
Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Kuis poikii nukutti? Erittäin hyvin nukutti. Iso kiitos Ten Essentialsille riippumatoista. Nää on kyllä pelastanut meikäläisen yöunet ja selkävaivat on hävinnyt. Ja kun katsoo maastoon, niin ei täällä nyt tietysti ihan hirveästi noita telttapaikkoja löydy. Tää on ollut kyllä aivan loistava. En olisi ikinä uskonut, että mä pystyn tämmöisessä virityksessä nukkumaan. Et kun muutenkin tulee nukuttua aika huonosti aina reissuissa, mutta aika jees. Jatkoa menee. Mukavan näköinen leiri tässä on saatu pykättyä 3 ripparia ihan vierekkäin. Mitäs Mikaeli mietteet tähän päivään? Hyvin nukun työn jälkeen mietityttää toi jokseenkin kova tuuli. Ja miten toi mun oma pikku purkki sit selvii tän päivän aallokosta. Kai se siitä täytyy ottaa äyskäri vaan mukaan, niin tyhjentää samaa tahtia kuin meloni. Niin kai tästäkin päivästä taas selvitään. Sitten tulee varmasti erilainen. Joo. Se voi olla, että kestää vähän kauemmin, kun on aika... Eikö se ole vielä aika lailla vastainen se tuuli? On. Ehkä jopa ikimuistainen. No ne. Mut komeat maisemat sullakin on tässä sun leirissä. Vähän oli yöllä kuuma, kun aurinko... No, se käytännössä sit paistaa koko yön, niin se tärytti suoraan tuohon otsalohkoon. Mut ei, muuten oli ihan mukava. Itse hieno paikka ja vaikka olikin vähän kuuma, niin seuraava yö sit taas paremmin. Rampala. Mitä sulla se siellä vessapaketissa on? Ei, se on tätä tästä karttaa. Kartta ja paskapaperit samat laatikot. Niin vaarallista. Sä voisit pyyhkiä siihen karttaan. Mä ajattelin just samaa, että sulla voi vielä mennä unenpöppärissä vähän niin jo. Paperilehdet sekasi. Jep. Neljä kilometriä ollaan kohta melottu Surnujärveen. Sit ois pari lyhkäsempää kantopätkää ja sitten tulee pari pidempää. Ja tämän päivän määränpää on Huhujärvi tai sitten mennään siitä ehkä vielä napsun verran pidemmälle, riippuu vähän miten sujuu. No Mikael, mikä sieltä tuli? Komea harjus. Aika hieno. On mahtavan näköinen. Taisteli hienosti vastaan. Ja mihinkä otti? Vuonohan se otti. Oikein. Meillä on sen verran päivämatkaa tässä jäljellä, että ei vittu tällä kertaa ottaa turhaa kalaa, kun ei tiedä säilyksi. Aika kuuma keli on, niin joo. Päästetään harjus takaisin. Hieno kala. Oikein nätisti menee. Älä jää kiinni. Kato, hyvä aalto oli vielä tossa. Tästä lähtee reissuun viimeinen vähän pidempi
vetopätkä. Tässä on semmonen 700 metriä vedettävä ja maasto on vähän haasteellinen. Mut. Kyllä se siitä. Kello on 1. Tiistai 23. päivä 7. Lämpötila on semmonen plus 26 astetta. Eli tarkenee. Nyt pystyy sentään ilman pitkähihasta kulkee. Eilen illalla oli varmaan saman verran lämpöä ja toi niin paljon mäkäräistä ja hyttystä, että oli pakko pitää koko ajan toi pitkä paita päällä, niin se oli kyllä todella tuskaa. Mutta tänään nyt sitten saadaan varmaan ensimmäiset pienet virtaavat laskupätkät lasketella kanoottien kanssa. Et katsotaan miten menee. Viime vuonna silloin Samin kanssa mentiin niitä ylöspäin, niin kiva vähän vaihtelua ja pääsee laskemaan niitä alaspäin. Vähän jos tuulisi, niin olisi ihan kiva. Täällä näkyy olevakin jo kaksi sankaria asemis. Vähän olisi niinku ötökkää. Mitä pojat, löysitte hienon terväksen? Tällaista kirveen koskematon metsä ei ihan joka paikassa löydy, mutta täältä sitä riittää. On mahtavan kokoisia mäntyjä. 300-400 vuotta ei kuin näyttää. Vähän eri meininki kuin noi etelän puupellot. Oho. Siinäkin on aikamoinen vanhus. Oksilt roikkuu pikkasen naavaa tai luppua. Mitä veikkaatte iäksi? Kyllä tuo lähempää 300 on, ellei ylikin. No mitä se eilen olisi, mikä nähtiin? Se eilinen, siinä ei kaksi miestä riittänyt ympäri, se oli kyllä 500 vuotta. Se on yksi vanhimpia mäntyjä, mitä mä oon kyllä ite nähnyt, ellei vanhin. Joo. Niin se on hauskaa, että se oli kumminkin tommonen 10 metrin korkunen, mutta joo, mutta oli ihan pikkasen. 2 metriä paksu. Joo. On kyllä hienoa. Onneksi silloin joskus aikoinaan säästyi nämä mestat sahatoiminnalta. Eikä ole palotkaan ihan kaikkia vanhoja puita sitten. Ei, vaikka paikoitelle on kyllä nuorta metsää, näkee, että se on palannut joku aika sitten. Joo. Kelpaa. Kiva tunturin jälkeen vähän kävellä metässäkin. Harmi vaan, että täytyy toi kanootti tästä vielä repii yli. No, se on pientä. Suoraan alaa keskeltä. Aika siisti.
Tähän meni hyvin. Miltäs tuntui? Ihan hyvältähän se tuntui. Vähän on housut, perseo, litimärkeä, paita tosta noin. Parisen, no ei niin paljon, 10 litraa tuli ehkä vettä kanoottiin, mutta yllättävän hyvin meni kyllä. Et ei tullut pahempia naarmuja eikä kolauksia ja selvittiin ihan hienosti hengissä tänne alas asti. Eli sä otoit semmosen myös koskikelpoisen. Joo, toi on menopelin. Joo, toimii myös koskissa. Joo, se meni oikeinkin sulavasti siellä. Ei mitään, vähän jälkiä alkaa olla kyljessä. Joo, se on elämän merkki. Hienosti se tuli. Joo. Nyt sitten etsitään tästä tupakkilompolla leiripaikka ja ruoan teko. Kello on 6. Aika ajois ollaan tänään. Ollaan. Hienoa. Tässä on viimeinen kippis. Peissun viimeinen kippis. Kippis ja kiitos hyvästä reissusta. Kova reissu on ollut. Mätsäri 19. Kyllä. Ei pettänyt. Ei pettänyt. Taaskaan. Aikamoinen reissu. Kova juttu oli, että kaikista kalalajeista, mitä täältä voi saada, niin saatiin kaikki muut paitsi siipi. Hauki, ahven, joo. Rautu, taimen, harri. Rautua tuli aika mukavasti. Ja ylipäätänsä saatiin hyvin kalaa. Aika hyvin olisi pysynyt ruuassa melkein pelkällä kalalla. Joo. Ja sinänsä ei kalastettu sinänsä niin kuin ihan hirveästi. Ei. Niin paljon just kuin tartti tavallaan. Joka aamulle saatiin kraavit, kun haluttiin. Se, niin. se oli kyllä huimaa. Ja paistinkalatkin on tässä saatu oikeastaan joka illalla. Ja aika monena iltana syötiinkin paistinkalaa. Ja aika paljon on nähty elämää. Niin kuin lintuja on ollut tosi paljon. Niin joo. Mä ajattelin, että olisi ollut vähän hiljaisempaa toi lintumaailma. Että on niin kuin, keskikesä niin. Tavallaan kuitenkin. Haukkoja on ollut, ampuhaukkoja ihan koko ajan. Ja. Piakanoi, kotkaa, pikkutylli. Niin sekin oli. Kivitaskui paljon. Ja. Joo. Mitäs muuta? Kuukkelee tietysti ja lapintiaisia. Kapustarintaa. Ja kapustarintaa. Ja. Kuikki on ollut melkein kuikki. Joka järvel omansa. Joo. On ollutkin tosi hienoa. Mm. Ja nämä metsät on vaan maagisia täällä. Nisäkkäät ei olla kun nähty se pari myyrää. Niin ja kuultu kettu. Niin kuultu kettu. Ketun poika huusi. Joo. Korppei on näkynyt ja pariksi. Nyt täällä on kyllä metsissä aika monen sadan vuoden jatkumaa. On, niinku, on taimia, sit on monisatavuotiaita petäjiä ja sit on keloja, mitkä on pystys ja keloja, mitkä maatuu. Siinä on melkein 1000 vuotta kestää, jos vedettäisiin nurin, niin se on sen verran hieno paikka, että kyllä mä jättäisin Jäämeren radan tekemättä täältä. No sitä ei tarvitsisi 2 kertaa kysyä. Vähän on ollut enemmän porukkaa kuin aikaisemmin, mutta ei nyt ihan ruuhkaksi asti kuitenkaan. Mutta yllättävän on paljon. Muutama venekunta on näkynyt. Sitten kun oltiin Vätsärin toisella laidalla, niin sitten ei ollutkaan enää ketään. Niin. Siellä sai olla rauhassa. Mutta jopa siellä ihan tunturissa, melkein kaukaisimmassa pisteessä, niin nähtiin. Niin nähtiin, joo, se on totta. Mutta eihän se nyt ole ollut 3-4 porukkaa. Niin, ei se nyt ruuhkaksi ole. Että ei tämä nyt ruuhkaa vielä ole, eikä varmaan tulekaan. Mutta on se muuttunut kuitenkin. Kyllä tänne mahtuu. Mahtuu. Auringonlaskut on kyllä ollut hienoja, aikamoiset värit tulee. Siellä Ylängölläkin niin tuli aina sinne rinteillä näkyy aika hienot värit. Niin oli. Nytkin värjää kullan keltaiseksi kaikki kelot. Ja. Joo. Se olisi viimeinen päivä meidän reissuun. Kello on 8 aamulla. Lähdettiin tupakkilompolot kohti Surnukoskea. Pikkuhiljaa aletaan valmistautumaan Surnukosken laskuun ja 4 tuulentuvan burgereihin. Täytyy vielä vähän katsoa, että
ei ihan tarkkaan muista, että minkälainen Surnukoski oli ja tuskaltaako se laskee. Muistaakseni se ei olisi mikään paha, mutta katsotaan. Nähtiin tuossa vielä viimeisen iltan. Tuli yksi porukka kanootin kanssa vielä. Kalasteli illalla tuossa meidän leiri edessä ja tuli juttelemaan siihen. Oli ihan kiva turista vähän aikaa Mätsärin melontahommista. Taisi olla pojillekin iskenyt aika kova kuume tänne näin. Terveisiä sinne varmaan. Näette video jossain vaiheessa. Hyvin menee. Vedetään vaan. Millä tuli? Huonolla. Kerro Samille vielä kerran, millä se tuli? Huonolla. Tämmönen pieni ahven. Aika hyvä. Täällä on tämmösiä löysäkokoisia ahvenia. Tän pienempi ei olla paljon saata. Se alkaa olla ihan hyvän kokoinen ahven. Se on komian värinen. Ei siitä ahven paljon enää komeammaksi kyllä tuu. Se on nätti kuin sika pienenä. No. Alas kantoa. Vaan huutelet, että mihinkä suuntaan. Vähän oikealle. Keskeltä. Kiven vaan oikeat puolet. Joo. Enemmän vettä, niin se meni ihan suoraan. Se meni ihan. Se on tosi paljon helpompi. Joo, oli. Siinä kohtaa nyt säkiltä saa. No, reissu alkaa olla lopuillaan ja ollaan tässä Inarilla. Meillä on privaatti venekuljetus ja saatiin kanootit tuolla. Mun pikku purkki meni tuohon isomman purkin sisään ja saatiin ne käytettyä veneen perään. Ja tuolta välistä päästä. Nyt naatitaan tää Inari. Ei kun siis kanootilyyni. Tää on ihan uskomaton. Aivan peilityyni. Isoja. Ja 25 astetta on lämmintä ja laskettiin tuossa Surnukoski äsken alas. Vähän kolisi ja vähän lensi kamat pois kyydistä, mutta tuonne kun oli kuivapussissa, niin kerättiin sitten koske alapuolella pussit kyytiin. Ei kai, hyvin se meni ja ito hieno reissu takaa. 9 päivää erämaassa ja nyt on kyllä ihan kiva päästä suihkuun ja syömään ja sivistyksen pariin myös. Meillä on 3 tunnin venematka tässä. Mennään ihan rauhakseen, kun on tuo kanootti. Kanootti on tuolla hinauksessa. Niin täytyy sanoa, että kyllä nyt kelpaa. Ei ole mitään valittamista. Saatiin myös hieman kuitenkin tämmöistä jotain janojuomaa. Ei muuta kuin kiitos ja kuitti. Inarijärven syvimmän kohan päällä nyt. 96 metriä vettä alla. Kyllä.